Hashtag coachin kohtaus. Vielä on tuoli tyhjä. Otetaan pieni yleisnäkymä Olympia-studiosta. Täällä näyttää vielä hiljaista. Katsellaan vanhoja Olympia-videoita. Tässä korkeushyppy Riosta. Ja pieni vilaus vielä. Man caveen, sports caveen, OK Studiot studioon. Mutta se siitä, ei muuta kuin laitetaan mies penkille ja aletaan ruiskimaan menemään. Nimittäin tänään spekuloidaan oikein huolella. Mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että mitäs jos suomalainen yleisurheilija Tokiossa tekee ennätyksensä juuri oikealla hetkellä. Mitä siitä voisi seurata? No, todennäköistähän on, että kaikki eivät ennätystä tee ja ainakaan oikealla hetkellä. Mutta leikitään ajatuksella, realisoidaan, mikä voisi olla potentiaali per urheilija. Eli käydään 21 suomalaista yleisurheilijaa Tokiosta kisajoukkueesta läpi ennakkoon. Peilataan heidän ennätyksiään ja sitten sitä, että mitä jos ennätyksen tekisi, eli sivuaisi tässä tapauksessa ennätystä, niin mitä siitä voisi Tokiossa olympiamittelöissä seurata. Okei, lähdetään purkamaan ja mennään ensin sillä tavalla, että otetaan naisten 400 metrin aidat ja Viivi Lehikoinen. Ennätys tältä vuodelta, hieno oma ennätys moneen kertaan parannettuna, 55-42. No mitä se olisi sitten tarkoittanut kolmissa viimeisissä maailmanlaajuisissa arvokisoissa? Eli Riossa 2016 olympialaisissa finaaliin. Eli ajatellaan ja eletään niin, että Viivi on päässyt välieriin. Ja välierissä pystyisi juoksemaan tuo 55-42. No sehän tarkoittaisi sitä, että sillä ei välttämättä, jos Rioa katsotaan, niin Riossa mentiin finaaliin ajalla 54-99. Lontoossa 2017 finaaliin mentiin ajalla 55-32. Dohassa 54-52. Eli välierissä ennätys, niin sillä ei ehkä välttämättä aivan mennä sinne finaaliin. Mutta 12 parhaan joukkoon kylläkin, joka sitten taas, jos ajatellaan tuolla kenttälajipuolella, niin se on se finaalipaikka. Niin Riossa vaadittiin 55-78, Lontoossa 55-79 ja Dohassa 55-25. Ja sitten puhutaankin siitä haarukasta, mihinkä Lehikoisen ennätyksellä voitaisiin päästä. Eli 12 parhaan joukkoon välierissä. Eli tällä samalla tavallaan kaavalla mennään eteenpäin, niin otetaan seuraavaksi Sara Kuivisto ja 800 metriä. Ennätys 2.00.75. Sillä ajalla oltaisiin menty finaaliin niin Lontoossa kuin Dohassa. Riossa finaaliin vaadittiin niinkin hurja ja huikea aika kuin 1.58.87, joka saattaa hyvinkin olla tänä vuonna myös se, mitä vaaditaan. Mutta jos Sara siis ennätyksensä juoksee 2.00.75 välierissä, niin sillä voi olla pieniä saumoja, mutta todennäköisesti kuitenkin vaaditaan kyllä alle 2 minuutin veto, ja voi olla, että vaaditaan myös siihen 12 parhaan joukkoon alle 2 minuutin veto. No sitten Sara Kuivisto ja 1500 metriä. Ennätys 4.05.39, hieno Suomen ennätys tältä vuodelta. Riossa finaaliin eli 12 parhaan joukkoon vaadittiin 4.05.60, Lontoossa 4.05.75. Eli tuota silmällä pitäen, niin finaalipaikkaa 12 parhaan joukkoon tonni vitosella voisi olla mahdollisuuksiakin. Mutta
Dohassa oli sitten se aikamoista taktiikkajuoksua, niin siitä ei näitä vertailuaikoja hirveästi voida katsoa. Siellä nimittäin mentiin finaaliin ajan 4:15.49. Mutta toki tonne vitosella saattaa tulla kyseeseen sekin, että siellä taktikoidaan, siellä ei välttämättä mennäkään niin kovaa. Eli se on vähän ympäripyöreä, mitä siitä voi tavallaan ennustaa tuon ajan perusteella. Mutta jos 4:05 pystyy juoksemaan, niin kyllä sillä kohtuullisen korkealla ollaan. Ihan finaaliakin ajatellen. No, sitten 100 metrin aidat. Annimari Korte, ennätys 12.72. Reetta Hurske, ennätys 12.78. Mitäpä nuot ajat tarkoittaisivat sitten, kun peilataan Rioa, Lontoota ja Dohaa? Finaaliin vaadittiin Riossa 12.82, Lontoossa 12.86. Ja 12 parhaan joukkoon välierissä 12.92 Riossa ja 12.94 Lontoossa. Näitä kun peilataan, niin molemmillahan pitäisi olla saumat välieriin päästyään mennä sitten jopa finaaliin, mutta kun katsotaan sitten Dohaa, jossa 12 aika oli 12.86 välierissä ja finaaliin vaadittiin 12.65, niin tämä on ehkä enemmän sitä totuutta, mikä tänä vuonnakin on. Ainakin kun maailman tämän hetken nopeamman pika-aiturivalmentajan Jasmine Camacho-Quinnin valmentajan kanssa juttelin, niin hän oli samaa mieltä kuin minä, että 12.6, jopa 12.5 yläosia vaaditaan siihen, että pääsee finaaliin tänä vuonna Tokiossa. Mutta aika näyttää tämänkin lajin kohdalta. No sitten mennään seuraavaan. Pika-aidat. Miesten puolelta Elmo Lakka 13.31. No mitäpä se tarkoittaa? Riossa finaaliin mentiin 13.41, Lontoossa 13.27 ja Dohassa 13.36 ajoilla. Eli tätäkin kun peilataan, niin toistamalla tuon 13.31 välierässä sinne päästyään, niin saumoja voisi olla. Tänä vuonna vaan on kyllä sitten taas todella timantin tasainen tuo taistelu finaalipaikassa. Siellä todellakin nyt sitten yksikin kolhu saattaa pudottaa monta pykälää, eli tarkkaa terävää juoksua pitää olla. Ja 12 joukkoon, jos sitä peilataan taas tuosta Elmollakin, niin Riossa 13.46, Lontoossa 13.36 ja Dohassa 13.52. Eli 13.49, mikä oli Elmon entinen ennätys, niin se on semmoinen aika, että millä sitten voisi taistella jopa sinne 12 parhaan joukkoon, mutta siis toivotaan Elmolle myös sitä, että oikeassa paikassa tulee se ennätys. 13.31. Okei, mennään eteenpäin ja nyt lähdetään semmoiseen ajatusleikkiin, että ollaan päästy sinne finaaliin, puhutaan kenttälajeista. Ja sitten katsotaan sitä, että mihinkä se oma ennätys voisi siellä finaalissa heitettynä viedä ja tuoda. Naisten moukari Krista Tervo, ennätys 72.92 ja Silja Kosonen 73.43. Riossa kahdeksanteen sijaan eli kolmelle viimeiselle kierrokselle vaadittiin 79.95 ja kolmanteen sijaan 74.54. Lontoossa kahdeksan parhaan joukkoon 71.34 ja Dohassa 72.04. Ja Lontoossa ja Dohassa mitaliin vaadittiin myös 7.4, eli 74-76 molemmissa kisoissa. Eli tätä kun peilataan, niin molemmilla ennätysheitolla mahdollisuus kahdeksan parhaan joukkoon. Ennätysheitolla finaalissa, ja ensin tietysti pitää päästä sinne finaaliin, kun peilataan näitä vanhoja tuloksia. No sitten otetaan tähän väliin 3 000 esteet Topi Raitanen, ja tietenkin 3 000 esteet on pirun paljon hankalampi ennustaa, kun siellä saattaa tulla selkeästi taktiikkajuoksua ja tilannehän muuttuu silloin totaalisesti. Jos nyt vaikka ajatellaan, että Riossa 8 parhaan joukkoon juosti ajalla 8.25 ja pronssille 8.11, niin sitten kun sitten peilataan taas vaikka Dohaan, niin siellä 8.12 vaadittiin 12 sijaan, 8.09 kahdeksanteen sijaan ja pronssia otettiin ajalla 8.03.
Mutta kun Topi Raitasen ennätys on 8.16.57, niin jos ennätyksen pystyy juoksemaan finaalissa, niin sillä hyvin hyvin todennäköisesti ollaan 8 parhaan joukossa. Oli sitten juoksu minkälainen tahansa rakenteeltaan, että mennään alussa kovaa tai lopussa tosi kovaa tai tehdään nykäyksiä tai lähdetään juokseen taktiikkajuoksua tai täydellistä vauhtijuoksua niin kuin Dohassa, missä mentiin sitä 8 minuutin aikaa aika lailla koko matka. Alright, eli Topi Raitanen edelleen kanssa 8 parhaan joukkoon mahdollisuuksia, oma ennätys oikeassa paikassa. No sitten naisten seivässä. Elina Lampela 4.53 ennätys, Vilma Murto ennätys 4.71. No mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että Riossa 8. sijaan vaadittiin 4.60, Lontoossa 4.55 ja Dohassa 4.70. Ja mitaliin, eli 3. sijaan 4.80, 4.65, 4.85. Ja näistä kun lasketaan jonkinlaista keskiarvoa, niin voidaan todeta, että Vilma Murto 8 parhaan joukkoon mahdollisuuksia, eli Lampela todennäköisesti ei, mutta kukaan ei taas tiedä siitäkään, että mikä keli sattuu olemaan sitten Japanissa juuri tuolloin, kun naisten CVS käydään, jossa sattuu tulemaan vettä, niin tilannehan voi muuttua totaalisesti, varsinkin tulosten puolesta, tietysti tulos liuskojenkin puolesta. No sitten meillä on vielä muutamia urheilijoita jäljellä. Ella Junnila, 109.6 ennätys. No mitäpä se tarkoittaa? Riossa 109.3, Lontoossa 109.5, Dohassa 109.3, vaadittiin 8. sijaan. Mitalin syrjään pääsi kiinni Riossa 109.7, Lontoossa 109.9 ja Dohassa pitikin typätä jo 2 metriä, että pääsi bronssille. Eli 109.6, niin sillä taistellaan todellakin 8 parhaan joukkoon pääsystä ja todennäköisesti myös päästään 8 parhaan joukkoon. No sitten, kolmi loikka, josta paljon on puhuttu suomalaisesta mitalista. Kuinka todennäköistä se on, kun katsotaan edellisiä arvokisoja? Kristina Mäkelä ennätys 14.41, Senni Salminen 14.63. No tuo 14.40 tai 14.63, niin hypättynä finaalissa hyvin hyvin todennäköistä riittää 8 sakkiin. Riossa 14.26, 14.13 Lontoossa ja 14.40 Dohassa. 8 sakkiin noilla tuloksilla. Mitaliin, josta tietysti on aika paljon puhuttu ja päristetty partaa, niin siihen vaadittiin Riossa 14.74, Lontoossa 14.77 ja Dohassa 14.73 ja hyvin todennäköistä on, että 14.70 tullaan vaatimaan myös Tokiossa mitaliin. 14.63 siis Sennin ennätys ja jos sen hyppää, niin no sillä ollaan aika lähellä mitalia, mutta aika näyttää senkin. No sitten lisää asioita, mistä ollaan puhuttu mitalista. Kristian Pulli. Riossa 8 joukkoon vaadittiin 8.05, Lontoossa 8.18 ja Dohassa 7.97, eli 8 joukkoon varmaankin pitää hypätä 8 metriä myös tänä vuonna. Mitali taas on saatu Riossa 8.29, Lontoossa 8.32 ja Dohassa 8.34. Mitäs siihen sanotte? Niin, 8.27 ennätys, jos sen hyppää, niin sillä ollaan mitalin tuntumassa kiinni, mutta näitä speksejä kun katsotaan, niin sillä todennäköisesti jää harmillisesti neljänneksi. Mutta 8 parhaan joukkoon joo, mutta no, kukaan ei tiedä, mitä ne tulokset tulee olemaan. No sitten, hei, miesten keihäs, mitä sanotte? Tuleeko siitä mitali? Tuleeko 8 parhaan joukkoon sijoituksia? Nyt taas kun peilataan sitä, että mitä tapahtui Riossa, mitä tapahtui Lontoossa, mitä tapahtui Dohassa. Muistetaan, että Dohassa Lassi oli neljäs. Lassin ennätys 8.498. Kuuselan ennätys 8.503 ja Oliver Helanderin ennätys 8.802. Peilataan siis ennätyksiin. Ei sitä, milloin ne on tehty, vaan ennätyksiin. Riossa 8 parhaan joukkoon 82.42. Lontoossa 83.98 ja Dohassa 80.42.
No, entä sitten mitaliin? Kenellä suomalaista keihäittäjistä voisi ennätyksellä olla mahdollisuus mitaliin? Kenellä? No, Oliver Helanderilla. Ennätys 88.02. Nimittäin Riossa mitalille 85.38. Ja Lontoossa 88.32. Ja sitten Dohassa 85.37. Eli tätä kun peilataan, niin ennätys finaalissa Helanderille, niin sillä todennäköisesti ottaa mitali. Mitä siihen sanotte? Saa spekuloida lisää. Ja sitten pari lajia, jossa on niin sanotusti suora finaali. Naisten seiskauttelun Maria Huntington. Toivon mukaan tietenkin 7 lajia kentällä mukana ja lopussa. Kiitos seisoo. Kuinka pitkälle Maria Huntington pystyy menemään ennätyksellään? 6339. No, Riossa sillä olisi ollut 12 parhaan joukossa. Riossa 8. sijaan vaadittiin 6442 pistettä. Lontoossa tuolla pistemäärällä olisi oltu melkein 8 sakissa, nimittäin 8.6362 ja 12 parhaan tulos 6220. Ja Dohassa sitten tuolla tuloksella 6339 olisi ollut 8 parhaan joukossa. Siellä nimittäin 8. tulos oli 6210 ja 12. tulos 6073. Mutta siellä oli aika haastavat olosuhteetkin. No, sitten haastavista olosuhteista, niin otetaan vielä viimeinen spekulaatio. 50 kilometriä miehet kävely. Aleksi Ojalan ennätys 3.46, Aku Partasen 3.44, Jarkko Kinnusen 3.46. Eli ennätykset meidän kundeilla 3.44-3.46. No, mitä se tarkoittaa, jos mentäisi normaaliolosuhteissa? Nyt ei nimittäin mennä täälläkään. Dohassa oli haastatalosuhteet, siellä ajat oli kärjenkin osalla käsittämättömän kehnoja, mutta oikeasti se oli taistelua selviytymistä maaliin kaikilla. Mutta jos mentäisi niin sanottua normaali arvokisaa vauhtia ja tuommoisia ennätyksiä tai ennätysaikoja, niin 3.44-3.46 sille välille, niin sillä pääsee yleensä 8 joukkoon. Ja sitten tietysti, jos hankalat olosuhteet, pitää suhteuttaa sitä aikaa, mutta ennätysajoillaan meidän kolmikko taistelee 8 joukkoon pääsystä. No niin, monta se meillä tuli pistesijoja, ihan pirun monta. Montas mitalia, no niitäkin hyvin mahdollista, että niitä voisi tulla ainakin keihästä. No, aika näyttää. Hei, veikkaa, mikä on Suomen mitalimäärä yleisurheilusta? Montako pistesijaa, montako finaalipaikkaa? Ja saa vielä myös miettiä sitä, että kuinka monta olisi niin sanotun vanhan semifinaalisäännön sisällä, eli 16 parhaan joukossa. Koska se on semmoinen, mikä vaikuttaa sitten taas toihin tukipäätöksiin. Hei, tuli aika pitkä, mutta katso, kommentoi, jaa. Tästä me mennään kohti olympialaisia.